No niin, tervetuloa kaikille tänne meidän webinaariin, eli ProApp-tilitoimiston asiakkaille. Meillä ei ihan hirmuisesti ole paikalla ihmisiä, mutta näitä on näitä tallenteita katsottu aika hyvin, että siinä suhteessa aika motivoivaa kyllä näitä pitää. Mun nimi on Matti Lattu, mä olen ProAppin toimitusjohtaja, ja pistetään tuosta näytönjako meille päälle. Näin. Ja webinaarin aiheenahan tosiaan se, että miten tilitoimisto voi auttaa rakennusliikkeitä. Muutama sana eka meidän yrityksestä, minkälainen yritys me ollaan, vähän tuosta yleisesti rakennusalan tilanteesta, katsotaan demo meidän ohjelmistosta ja sitten loppuu kysymyksiä tai webinaarin päätös. ProApp Oy:han on startuppi, ohjelmistoalan yritys. Se on perustettu vuoden 2022 alussa. Me ollaan spin-off yhdestä muurausliikkeestä. Ja fokus meillä on aliurakointia tekevissä PK-yrityksissä. Eli sellaiset yritykset, jotka työllistää noin 10-50 henkeä ja tekee pääasiassa aliurakointia tuonne omille asiakkaille, eli isommille rakennusliikkeille. Raja nyt ei tietenkään ole ihan niin mustavalkoinen, mutta pääasiassa niin kun, me ei haluta olla siellä niin kun ehkä ihan pienissä mies- ja hiassa-firmoissa, mutta ei toisaalta sitten mennä tuonne ihan pääurakointiin isoihin rakennusliikkeisiin. Noin otsikkotasolla meiltä löytyy henkilöstö- ja projektinhallinta, tuntikirjaukset, työmaat. Sitten me ollaan panostettu aika paljon tuohon viestintään rakennustyömaalla. Eli meiltä löytyy push-ilmoitukset kännykkään, eli voidaan laittaa, jos vaikka ei muista laittaa työajan kirjausta päälle, niin voidaan laittaa push-ilmoitus, että sieltä tulee hälytys, että muistapas käynnistää se työajan kirjaus. Meiltä löytyy chattitoiminnot, eli kaikki keskustelu, mitä siinä työmaalla käydään, ja sitten integraatiot noihin taloushallinnon järjestelmiin. Meillä ei ole itsellä talous- eikä palkkahallintoa, vaan meillä on yleisimpiin taloushallinnon järjestelmiin integraatiot. Vahvuuksina meiltä on tämä toiminnan tehostaminen, eli saadaan läpinäkyvyys järjestelmään, säästetään aikaa ja pystytään laskuttamaan nopeammin. Sehän on todella tärkeää, että tuo raha käyttää kunnolla, niin me pystytään siinä auttamaan. No, prosessin läpinäkyvyys ja viestintä, missä puhuttiinkin, ja viestintä sillä lailla, että se viesti kulkee työmaalla, ja sitten taas toisaalta kaikki on keskitetty yhteen paikkaan ja tallentuu sinne, että jos me joudutaan joskus myöhemmin vaikka palaamaan johonkin, että miksi näin on tehty, niin se tieto löytyy meiltä. Ja sitten meillä on spesiaaliteettina kielituki, eli meillä on 5 kieltä, suomi, viro, englanti, venäjä ja ukraina. Eli jokainen käyttäjä voi valita sitten oman mielensä mukaisesti sen kielen. Kuten tiedetään, niin tuollahan työmailla puhutaan vähän muutakin kuin suomea, että se mun mielestä Uudellamaalla niin noin 30% on ulkomailla. Puhuu muuta kuin suomea äidinkielenään. No, tämä rakennusalan tilannehan on aika hankala, eli siitä nyt on ollut varmaan ihan riittävästi uutisia julkisuudessa, ja se ei valitettavasti ole tässä paranemassa, eli tässä on myönnettyjen rakennuslupien määrä kuukausittain, ja kyllähän se niin kuin heikolta näyttää, että rakennusluvat tippuu noin paljon, ja sehän kestää sitten vähän aikaa siitä rakennusluvan myöntämisestä, koska se työmaa alkaa. Infra- ja korjausrakentamisessahan tilanne ei ole ehkä ihan niin paha, mutta ei sielläkään nyt hirveän hyvin mene, ja talon rakentamiseenhan tämä on iskenyt kaikkein pahiten. Tällaisessa tilanteessa mun mielestä niin se kassan ja talouden hallinta on ihan ensiarvoisen tärkeää. Eli kassaennusteet pitää laittaa kuntoon. Siinä on tilitoimistolle hyvä olla siinä avainasemassa ja neuvoa. Eli monikaan rakennusyrittäjä ei välttämättä ole tottunut ehkä siihen kassaennusteen tekemiseen, ja tilitoimistolta taas luultavasti sitä osaamista löytyy, niin tämä on helppo juttu hoitaa, ja vaikka kuukausittain alkaa sitä seuraa. Laskujen kierto, eli yritetään saada tietysti myyntilaskun kiertämään nopeasti ja ostolaskut hitaasti, ja myyntilaskujen tehokas muistutus ja perintä, eli nyt ei kannata jäädä odottamaan ja toivomaan, että tulisiko ne rahat sieltä joskus.
Olen itse sanonut monelle, että mun mielestä niin kuin myös hyvä asiakaspalvelu on se, että myyntilaskut peritään tehokkaasti, koska jos sinne jää hirveä kasa laskuja ja sitten niitä ruvetaan jossain kohtaa perimään, niin sehän sitten kyllä helposti rikkoo sen meidän asiakassuhteen. Luottoriskien hallinta, eli tosiaan nyt on se konkurssiriski olemassa siellä, että meiltä jää rahaa saamatta. Pitää katsoa, että minkälaisia asiakkaita ne on, kenelle myydään, ja pyrkii sitten heti puuttumaan, jos näyttää siltä, että siellä on jotain hankaluuksia. Ja jos sitten tulee jotain vaikeuksia, niin ajoissa yhteys rahoittajien ja velkojien. On yleensä asiat paljon helpompi selvittää siinä vaiheessa, kun otetaan ajoissa yhteyttä, eikä siinä vaiheessa, kun kaikki on jo niin kuin huonot on jo housuissa, niin sitten se on vaikeampaa alkaa selvittämään. Ja kuitenkin katse tulevaisuuteen, eli nyt kannattaa laittaa ne työkalut ja prosessit kuntoon ja koittaa valmistautua sitten siihen hetkeen, kun on taas nousu alkamassa ja töitä alkaa olemaan. Tuossa on nyt hyvä yksinkertainen esimerkki tämmöisestä kassaennusteesta, ja näinhän on aika helppo Excelillä tehdä pohjia löytyy, ja ei se ole kovin vaikeaa tehdä itsekään. Tärkeää tässä on huomioida se, että jos nyt ollaan tuossa syys-lokakuun vaihteessa ja nyt näyttää siltä, että rahaa on kivasti, niin kuitenkin katsotaan ison puolen vuoden päästä se rahatilanne on hankala. Ja nythän siihen pystytään niin kuin reagoimaan ja nyt voidaan neuvotella rahoittajien kanssa. Se on tuossa helmi-maaliskuussa, se on jo paljon vaikeampaa. No mitä ProApp tarjoaa sitten apuja tähän tilanteeseen? Eli me ollaan luvattu vähintään 2% parannus laskutusasteeseen. Tuntematta oikeastaan sen asiakkaan liiketoimintaa, niin tämä me uskalletaan luvata. Se voi olla enemmänkin ja riippuu vähän tilanteesta. 2% ei sinänsä kuulosta niin kuin hirveän isolta, mutta jos me mietitään, että yleensä tuo laskutusasteen parantaminen niin tulee melkein suoraan läpi sinne viivan alle. Eli kysehän on semmoisista tunneista, joita ei ole laskutettu tai ne laskutetaan niin myöhään, että me joudutaan vähän pyöristämään niitä alaspäin. Ja esimerkiksi 1 miljoonan liikevaihdolla niin 2% parannus laskutusasteeseen, niin se toisi noin 20 000 euroa meille sinne viivan alle lisää. Kyllä nämä kannattaa ottaa huomioon. Ja urakoinnissa prosessin nopeus ja läpinäkyvyys on ratkaisevassa roolissa, ja siinä me pystytään auttamaan. Eli aliurakoitsijalle yksi tärkeimpiä valtteja on se, että se on läpinäkyvä sinne ylöspäin omalle asiakkaalle. ProAppin avulla pääsee paperisista tuntilapuista eroon, ja tosiaan nämä myyntilaskujen niin kuin kierto saadaan nopeutettua ja sitten myös saadaan oikeiksi. Eli siellä on digitaaliset kuittaukset olemassa, ja asiakas on kuitannut ne laskut, ne hyväksyy jo sen siinä, että tämä on oikein, jolloin me saadaan se raha sieltä nopeasti tulemaan. Ja kun ne kirjaukset tehdään päivittäin, me saadaan heti joka päivä katsottua, että onko nämä niin kuin oikein ja puututtua, jos siellä on jotain, niin se nopeuttaa myös sitä laskuttamista. Hyvä. Katsotaan pieni demo sitten ProAppista. Ja mulla on täällä tällainen demokanta, asiakas Oy, ja otetaan tästä pieni vilkaisu vähän, miltä tämä näyttää. Eli meillä on täällä projektit, mitkä meillä on työn alla. Sitten meillä on myynti, eli sellaiset projektit, mitä me ollaan myyty. Suunnittelusta nähdään vähän kokonaistilannetta, missä mennään. Ja sitten meillä on henkilöstö täällä, kaikki henkilöt on meillä täällä osaamistaitoineen ja muine tietoineen. Ja sitten meillä on asiakkaat ja talous ja asiakirjat. Ja jos me katsotaan projektia vähän tarkemmin, niin tässä on esimerkiksi yksi tämmöinen projekti, niin tässä on asiakkaan tietoja, työmaan perustietoja, piirustukset ja dokumentit. Ja tärkeää huomioida se, että näähän kulkee sinne kännykkäapplikaation kanssa, että siellä työmaallakin voidaan näitä sitten katsoa ja tarkistella asioita piirustuksista. Materiaalit ja hinnasto, eli se, mitä me ollaan oikeasti tekemässä. Tässä näkyy, että on muuraustyötä tehty ja vähän laminatilasennusta ja tällaista. Ja voidaan käsitellä sekä urakka- että tuntitöitä. Ja sitten meillä on resurssit, eli ketkä käytännössä tulisi tekemään tätä työtä. Ja tämä perustuu siihen, että ProApp ohjaa myös siinä resurssisuunnittelussa, eli laitetaan ihmiset oikeisiin projekteihin, sellaisiin, missä heillä on osaamistaidot
ja sitten myös niin, että me ei voida niin kuin tuplabuukata niitä päällekkäin. Että toki tietysti voidaan joustavasti vaihtaa projektista toiseen, mutta me niin kuin nähdään, että jos joku on kiinnitetty toiseen projektiin, niin me ei häntä niin kuin suoraan voida lisätä toiseen projektiin, niin se helpottaa sen resurssien suunnittelemista. Sitten meillä on tosiaan niin tärkeänä juttuna on nämä projektiraportit ja kuittaukset, eli me poistetaan nyt tuo vanha raportti tuolta alta pois, niin me voidaan luoda täältä raportti, me voidaan tehdä ihan vapaasti, miten halutaan. Kesäkuun, minulla on siellä aineistoa. Ja raportti syntyy, me voidaan sieltä vähän muokata, laittaa jotain huomautuksia, jos halutaan. Ja tämä raportti me voidaan ottaa PDF-ksi ja me pystytään lähettämään tämä raportti sitten asiakkaalle sähköpostilla kuitattavaksi. Ja asiakas saa sitten sähköpostiinsa sen PDF:n plus sitten tällaisen niin kuin kertakäyttöisen linkin, että hänen ei tarvitse mitään asentaa, mitään ohjelmia eikä tarvitse mitään käyttäjätunnuksia. Hän voi hyväksyä sen raportin sitten sähköisesti ja tehdä siihen kuittauksen. Sen jälkeen se raportti syntyy automaattisesti laskutusaineistoa ja sitten se on valmis laskutettavaksi. Ja tällä lailla me pystytään nopeuttamaan hyvin tätä toimintaa. Tuosta projekteista me saadaan kokonaiskuvaa täältä. Me nähdään, että missä mennään. Esimerkiksi tässä nähdään, että tämä punaisella oleva alue on tekemätöntä työtä, vihreällä oleva alue on tehtyä työtä. Me voidaan vähän niin tutkia ja tarkastella näitä tarkemmin näitä projekteja. Ja täältä me nähdään kaikki raportit sitten, että otetaan vähän laajempi, otetaan vaikka koko vuosi siitä. Me nähdään kaikki meidän raportit, että missä ne on. Jos siellä on joku, mikä on myöhässä, että sitä ei ole allekirjoitettu asiakkaan toimesta, niin me voidaan siihenkin sitten puuttua. Ja soittaa vaikka asiakkaalle, että hei, oliko siinä joku epäselvyys siinä raportissa. ProAppista syntyy myös palkka-aineistoa, eli me saadaan suoraan täältä palkkaraportit, ja ne voidaan joko integraatiolla laittaa suoraan palkanlaskentaan, tai sitten kirjata täältä sitten ne palkanlaskentaan. Eli tätä kautta me saadaan tosiaan niin kuin nopeutettua tätä prosessia, plus ne tiedot oikeaksi. Eli nämä kaikki tunnit ja neliöt, mitä täällä on kirjattu, se työntekijä on itse kirjannut ne kännykällä, työnjohtaja on ne hyväksynyt, ja silloin tilitoimiston kannalta niin me voidaan todeta, että tämä aineisto on sitten oikein. Henkilöstössä tosiaan näkyy kaikki henkilöt, ketä meillä on, ja näkyy heidän osaamistaidot, ja ihmisiä voidaan kiinnittää sellaisiin projekteihin, mitä osaamistaitoja heillä on. Ja siinä oli nopea yleissilmäys sitten tästä miltä ProApp näyttää. Mennään takaisin tuonne esitykseen. Ja mitä ProApp voisi tilitoimistoille tarkoittaa, niin se on mahdollisuus tarjota aliurakoitsijoille tehokas ja suoraviivainen ohjelmisto. Eli jos teillä on semmoisia yrityksiä, mitkä osuu siihen meidän slotiin, eli 10-50 henkeä suurin piirtein niin työllistäviä ja tekee aliurakointia, niin tästä löytyy heille sitten helppo ratkaisu. Ja avuksi nimenomaan siihen kaaukseen, eli me saadaan tuntilaput järjestykseen, päästään paperisista tuntilapuista tai jostain epämääräisistä Exceleistä eroon, ja laskutus saadaan nopeutettua, ja se helpottaa sitten tilitoimiston työtä. Harvoin pystytään laskuttamaan täysin niitä tunteja, mitä käytetään näiden laskujen selvittämiseen, niin tätä kautta sitä pystytään oikaisemaan. Me ollaan aika alkuvaiheessa, eli yrityshän on ollut sen vajaa 2 vuotta. Meillä on sinänsä jo toimiva ohjelmisto, ykkösversio on olemassa, mutta tarkoituksena on kehittää tätä kovasti eteenpäin. Meillä on ostolaskujen käsittely ja katelaskenta työlistalla, niitä ei vielä ole mukana. Sitten meillä on nämä lohkot ja paikkatieto, se ei ehkä liity niin taloushallintoon, mutta rakennusliikkeet kyllä tietää, mistä siinä on kysymys.
Ja sitten tämä tahtituotanto, eli tämmöinen lean-filosofia, mikä tulee rakennustyömaille, niin pyritään sitten tukemaan sitä ja auttamaan näitä meidän aliurakoitsijia sitten siinä tahtituotannon käyttöönotossa. Ja meillä on tosiaan valmiit integraatiot tällä hetkellä 3 järjestelmää, NetWiser, Procountor ja Heros, ja lisää tehdään sitten tarpeen mukaan. Että jos on jotain semmoisia, mitä teidän yritykset käyttää, niin tehdään sinne sitten integraatiota. Meillä on useampi tuossa listoilla, että kun saadaan kaupat tehtyä asiakkaan kanssa, niin lähdetään sitten rakentamaan sitä integraatiota. Ja jos teiltä löytyy asiakkaita, jotka tarvitsevat näissä asioissa apua, niin me tarjotaan ihan maksuton esittely loppuasiakkaille ja tuki käyttöönotolle ja integraatioille. Jos tulee uusia integraatioita, niin sovitaan niistä sitten erikseen. Ja muutenkin niin ollaan kyllä valmiit keskustelemaan, että mikä se malli voisi olla, että päästäisiin tuohon win-win-win-tilanteeseen. Eli se loppuasiakas hyötyisi, tilitoimisto hyötyisi ja Proabillekin siitä olisi jotain hyötyä. Hyvä, kiitoksia mielenkiinnosta ja jos on yhtään herätti teissä kiinnostusta, niin olkaa meihin yhteydessä. Tuosta löytyy yhteystiedot. Kotisivulta saa hyvin yhteyden tai sitten voi olla suoraan minun yhteydessä. Kiitoksia.